Näin saatiin Suomenlinna kierrettyä vuoden toiseksi ensimmäisenä päivänä. Poutainen sää muuttui pilvisempään suuntaan nyt tässä ihan vajaan tunnin sisällä. Saapuessani parisen tuntia sitten täällä oli aurinkoista, kirkasta, selkeää enimmäkseen poutaista, mutta nyt on pilvistä ja sadettakin rapisi tuolla Kustaan miekan alueella käydessä, niin lämpötila on kyllä muutaman asteen verran plussan puolella, mutta talvista vesisadetta oli hetken verran tarjolla. Tällä hetkellä on tyyntä täällä Suomenlinnan lauttalaiturissa, johon lautta Kalpanturin rannasta on juuri saapumassa. Ja runsaasti matkailijoita sekä suomen kieltä että monia muitakin vieraita kieliä puhuvia on täällä Suomenlinnassa tällä hetkellä. Tuossa on avoinna tämmöinen galleriarakennus, siellä oli oikein lämmin tunnelma nyt, kun varmaan kaikki varmasti kokivat viidenä tämän kolean sään, tai monet, niin oli oikein semmoinen lämmin kodikas hetki tässä odotellessa tätä lauttaa. Nyt 40 minuutin vuoroväleillä kulkee Suomenlinnan lauttaliikenne tällä hetkellä, se on ihan sopiva vuoroväli. Lisäksi Suomenlinnan panimo on auki, siellä on tarjolla ruokaa ja monenlaisia virvokkeita. Se mikä on myönteistä, vaikka itse en nyt tällä kertaa olutta nauttinut, niin siellä on olutta tarjolla 2 dl annoksina, eli ikään kuin puolikkaita alkoholiannoksina, vain 3,50 sen hintainen, tai sen kokoinen alkoholiannos, niin se on myönteistä, että oluita pääsee ihan sitten maistelemaankin, että semmoiset, jotka pitävät oluesta, niin sitten vaikka useampiakin oluita pystyy nauttimaan, niihin pystyy tutustumaan humaltumatta. Mutta vähitellen talvinen, mutta tavanomaista leudompi. Mutta poutaisista pilviseksi muuttunut päivä hämärtyy illaksi ja säännösten mukaan vuodenvaihdetta edelleen vietetään itäläisessä Suomessa tavallista lauhemmassa säässä, lumettomuudessa ja talvista säätä on pidemmän jakson sääennusteilla alustavasti tarjolla, mutta vuosi vaihtuu tällaisena leutona täällä Suomenlahden rannalla Helsingissä.